Tervehdys, tuna apina. Tänään mä aion taas viihdyttää teidän yksinkertaisia apina-aivoja silleen, että mä niinku nostan tavaraa, sit mä avaan ne laatikoista ja sitten ootte silleen, että hahaa, onpa hauska katsoa, kun joku avaa asioita laatikosta. Nyt mä matkaan 24H Prismaan. Nyt mennään. Nyt kun kaikki kaupat on 24H, niin oikeesti kellonajalla ei enää mitään merkitystä. En edes kato enää kelloa. Meitsi vaan niinku menee, et mitä kello on nyt? En mä tiiä. Kelakka, että tässä Prismassa to drive in. Niinku ootteks nähny ikinä ennen tätä? Aika hämmentävää. What's up? Olemme käyneet kaupassa. Tää oli aika boring. Tässä on niinku tämmönen vessaharja. Tiettäks, saa paskat helvettiin. Paska. Täytyy kyllä nyt sanoa, että mä unohdin taas ihan täysin, että mun piti ostaa. Mä ostin sen paistinpannan. Tiedätkö, kun mä oon elänyt semmosella kunnon niinku sellaisella kitkubudjetilla, tiedättekö, kun ensin piti säästää uuteen autoon, kun Mondio leipo. Sitten piti säästää takuuvuokraa, ekan kuun vuokraa ja huonekaluihin ja ruokailuvälineisiin. Niin nyt oli niinku eka kerta pitkään aikaan, kun sai vaan mennä ostaa mitä huvittaa. Niin mä ostin kaiken, mitä mun on tehnyt mieli, mikä tarkoittaa enimmäkseen oikeastaan vain jogurttia. Brr. Kattokaa kahvia. Ja kaikki tietää, että aina kun käy kaupassa, pitää ostaa tupla. Ota siitä toinen puoli. Ole hyvä. Näiden Prisman perunoiden nimi on Jelly. Siis miksi siellä on niinku jotain 20 eri käsisaippua, että en mä niinku taju, että miten ne eroo. Niin mä astin tän, kun tässä on tommonen kala. Aika siisti. Eikö okki? Edellisestä klipistä vierähti joku viikko. Kello on totta kai 4.55 aamulla. Niin kuin sen kuuluukin olla. Tosiaan meillä oli täällä tuparit. Siellä kävi jopa Anttu Boy. Mulla ei ole vieläkään huonekalui. Mulla ei ole vieläkään verhoi. Mut mä sain Sakel tuparilla ajaa tommoset Piri RGB, niin se on hyvä. Siellä se gaming computer hurisee. Siellä se on se poika. Se on mun lapsi. Täällä ei ole kyllä kauheasti muuttunut mikään. Ei ole vieläkään sohvaa. En ole jaksanut hakea. Siellä on meitsi. Joulupaita päällä, niin kuin kuuluu olla. Kenen lempi muumihahmo on Nipsu? Koska Nipsu on paras muumihahmo. Ylivoimaisesti. Sitten meikäläinen sai kans tommosen imurin salsilta donauksena. Et nice. Meitsi heräs just. Ja tänään me tehdään eessä hyytelöä. Meitsi löysi tosiaan tämmösen, että miten tehdään ES-hyytelöä, niin meitsi lähtee sit testaa. Te saatatte kysyä, Jusu, miksi tuossa sä kävelet? Tun köyhä. Et siinä päivänä, kun mun piti muuttaa, oli -25. Ja Volvo toimi täydellisesti noin 10 minuuttia, tiettäkö, käynnistin sen, menin skraappaan ikkunoit. Kyllä te tiedätte, mikä homma. Se sanoi, että wow, wow, wow. Ja sammu. Sen jälkeen joka kerta, kun sen starttaa, niin se käy joku 10 sekuntia ja sit se puu ja sammuu. Ei voi olla iso juttu, jos se niinku käynnistyy edes hetkeksi. Ei voi olla muuta. Tori kauheen solmussa. Ja te saatatte kysyä, että miksi sitä ei ole vaan korjautettu. Mähän on varannut sille huollon joku viikko sitten. Ja mä oon nyt tässä viikon about yrittänyt kaelta eri hirausfirmalta saada hinausta sille autolle sinne huoltoon. Kun se juttu on se, että mä oon Pirkkalassa, niin mä en halua mennä Valkeakoskelle niin kuin vaan maksaan sitä. Mä laitoin sille viestiä, että voitko lähettää mulle vaan laskun ja käyt hinaan sen sitten, kun rahat on tilillä. Et viikon joka päivä pistänyt viestiä tyyliin, että voitko laittaa sen lasku ja sit se sanoo vaan, että joo, et pistän sen illalla ja sit se ei ikinä ilmesty. Et mä sit luovutin, kun mä viikon venasin, että se jäbä selvästi ei halua mun rahoja. Se, en mä tiedä, ehkä se ei vaan tykkää musta, en mä tiedä mikä juttu. Niin kun sun työ on hinata autoja ja sä et tee sun töitä, mei töihin. Tässä vaiheessa oikeastaan olisi tullut paljon helpommaksi ja nopeammaksi varmaan vaan myydä Volvo ja käydä ostamaan uusi auto. Et jos joku haluaa 1500 eurolla rallivolvon, niin voi tulla hakee. Kukaan ei halua hinauttaa Volvoa. Ja näin. Hei, ABC jäbät, te unohditte hiiren kursorin tohon. Voitte ottaa sen pois. 0/5. Paljon teille maksaa ES? Missä se lukee? Missä se lukee? Tuolla. Täällä se on €3.5, mutta mä näin, että joissain paikoissa oli euron. Huhhuh. Wow, olemme selvinneet himaan. Jee. Yeah. Mulla ei tää älykkyysosamäärä välttämättä riittää tähän paskaan. Juu. Ja nyt nää pitäis laittaa 5 minuutiksi liukoomaan kylmään veteen. Nyt me liuotetaan näitä kylmässä vedessä noin 5 min. Mut katkaa näitä, miten tää on sian nahka? Aika jännä hei. Tää on liian pieni kulhotiili. Ei oo. Hyvä se on. Äärimmäisen hyvä. Siellä ne on just ja just mahtu. Tietää, että on gamer hella, kun täällä on RGB. Nyt ne lehdet on suorittanut niiden funktion. Joten nyt me otetaan ne pois täältä. Hahaa, noin sillä pällillä kaatu vedet, hahaa. Tänkin olisi voinut ehkä te niinku miettiä vähän enemmän ja olisi suoriutunut paremmin. Meidän pitää puristaa tästä nää vedet tuun. Tää on oikein herkullisen näköistä, kattokaa tätä. Kuulostaa ihan mutsispillult.
Ja sitten, jos mä ymmärsin oikein, mikä on aika epätodennäköistä, niin tänne pistetään vähän tätä kiehuvaa vettä. Toivottavasti tämä muovikippo kestää 100 asteista vettä, mutta jos se ei kestä, niin se on sit voi voi. Siellä ne on. Sitten me kaadetaan sinne kajeessa ja sekoitetaan. Sekoituslusikka. Tää muuttuu kovaks. Mielenkiintoista. Otetaan täältä teessä. Sitten herkulliset korkkaukset teille. Näin. Saa nähdä, toimiiko tää. Mä saatoin tehdä tän ihan väärin. Musta nimittäin tuntuu, että mä en ymmärtänyt yhtään noita ohjeita. Mutta mistä sitä ikinä tietää? Koko elämän on vaan niinku jolonnut. Ja kattokaa mihin mä oon päässyt. En oikein kyllä mihinkään, mutta ei se haittaa. On mulla netti. Tää on tämmöset ihme... Tää näyttää vähän oluttuopilta. Se pistetään yön yli jääkaappiin. Aamulla meillä on toivottavasti eessä hyytelöä. Näihin kuvia näihin tunnelmiin. Kellohan on 5.18 aamulla. Täällä on nyt geimattu CS, niin kuin ohjeissa käskettiin. Kurka taas jääkaappiin. Kyllä se hyytelyt näyttää. Kelakka jos se olisi nestemäistä, olisin vaan tehnyt tolleen, jos aloika läppä. Olisin ainakin saanut videolle hei. Mä en tiedä... Miten me tullaan suorittamaan tää, niinku... Tämmöstä. Damn. Joo, on se hyytelö. Eli en tehnyt edes väärin kai. Tai saatoin tehdä väärin, mutta... Tai, no eihän se on väärin tekemistä, jos se toimi. Nyt meni vähän lattialle. Oho, noin, kuunnelkaa. Tuhma poika! Ulos! Miettikää jos joku vaan kattoo, tai ei näe tätä videoa, sit se kuuntelee vaan tosta kunnon litkutusta ja sit paa poika, pois, paa poika, ei, älä tee sitä, ei. Saattaa olla pikku kovaa varten tai saattaa olla olematta, mutta tästä tää nyt on. Tota on härön tuntusta. Oho, se meni halki. Mut juu, ei kai siinä. Ei auta kun maistaa ES-hyytelöä. Tää kyllä haisee ES-lle. Mä en tiedä miltä hyytelö haisee, niin mä en voi sanoa haiseeks se hyytelölle, mut ES-lle se haisee. Tää on niinku vaan tosi kirpeetä. Eiku venaa. Mä pesin hampaat 2 sekuntia sitten. Se varmaan kusee tän maun kanssa. No mutta hyvää se ei ainakaan oo. Et ei kannata tehdä, meni eessä ihan hukkaan. Mutta lapset, tässä oli tämä video. Jos te haluatte, että mä ilmestyn teidän elämään silleen niin kuin pari minuutin ajaksi aina silloin tällöin viihdyttään teitä, niin en mä tiedä, tilaa kanava. Joka päivä live-streameja ja videoit silleen aina silloin tällöin ehkä, en mä tiedä.